Tervetuloa kaikille ensinnäkin tähän Ilves HJK-otteluun ja toisekseen sitten meillä on tässä terassilla arvovaltainen vieras, erityislaatuinen pelaaja Mikael Soisalo, Ilveksen entinen edustaja. Ja heti kärkeen tervetuloa Mikael. Kiitos paljon. Oli tää lyhyt oppimäärä sun historiaan täällä Tammelassa, eli saavuit HJK:n organisaatiosta 2016 kaudeksi tänne Ilvekseen ja pelasit 31 ottelua, iskit 7 maalia, nousit ensinnäkin Tammelan yleisön suosikiksi, mutta myöskin ihan koko kansan tietoisuuteen räjähtämällä ja kauden päätteeksi sut valittiin vuoden tulokkaaksi. Eli tällaisella pohjustuksella, niin millaisia muistoja itselle nousee tuosta ajasta Ilveksessä? No siis tosi hyvin, että äsken kun autolla ajettiin tänne päin, niin kyllä siinä tuli kun lähes Tampereen, ihan kuin olisi kotiin tullut, vaikka tuli vuosi vaan vietetty täällä. Kyllä se Ilves on mulle vielä semmoinen niin kuin erityinen joukkue. Ja tosiaan sitten tuon kauden päätteeksi myös sinullakin tapahtui tuo ulkomaille siirtyminen, eli Middlesbrough valioliigaseura Englannista osti sinun riveihinsä, niin se oli varmasti tietynlainen unelmien täyttymys sekin. No joo, pienessä pitää olla niinku tähtävän päästä ulkomaille ja päästä pelaamaan niinku kansainväliselle kentille. Se täytyi tos sen veikkasen kauden jälkeen ja se oli niinku sen kohtaan unelma, mutta nyt onneksi niinku päässyt vielä eteenpäin askeleen, niin tästä saa jatkaa. Tosiaan mennään tuohon aivan tuoreempaan siirto-uutiseen, mikä eilen kohahdutti, mutta käydään vielä noita sun Englannin vuosia läpi, niin millaista aikaa se oli tuolla Sumusaarilla? No, kova aikaa, hyvä aikaa. Mä oon niinku pienestä pitää, mä oon pitänyt sitä niinku hyvänä juttuna itsellä, että mä oon tiennyt, että miten treenaa paljon, niinku, että pystyy antaa itsestään irti, mutta tuntuu, että mä oppin englantia semmoisen ihan uuden vaihteen siihen, että oppi antaa niinku vielä enemmän itsestään irti ja että miten sä pystyt treenaa enemmän, että sä hoidat pienet asiat kuntoon, sä nukut paremmin, sä syöt paremmin, kaikki henkinen valmius, tämmöistä asiat, kun hoidat paremmin, niin sit se niinku kokonaisuus ja kokonaiskuva on, saat itsestään vielä paljon enemmän irti, no, siitä mun mielestä se iso kuva syntyy, että sitten myöhemmin, että miksi jotkut pelaajat pääsee korkeammalle kuin toiset, että pienet asiat hoidetaan niin pidempään kondiksesta. Eli varmasti tämä niin sanottu laadukas arki korostuu sitten. No joo, kyllä ihan niin eri tavalla, että kyllä mä oon sitä mieltä, että se on se, missä kaikki lähtee. Että pienet asiat paremmin, niin se kokonaiskuva on kovempi. Mitä se muuta vaatii nuorelta pelaajalta, että pystyy ponnistamaan tuonne isoille kentille ja myöskin pysymään sitten siellä? No en mä tiedä. Edelleen mä oon sitä mieltä, että suomalaiset vähän liian paljon niinku häpeilee tai ei uskalla sanoa mitä haluaa. Jos sulla on tavoitteet ja itse sä oot valmis tekemään niitä töitä, niin miksi sä et kerro niitä ääniä ja sano, että mä haluan tonne ja teet niitä tätä hommia. Jos sä et koskaan pääse sinne, niin sit sä et pääse, mutta ainakin sä teit kaikki sen eteen, että sä voit olla ylpeä sanoa, että ei tarvi jossitella sit myöhemmin. Hyvällä itseluottamuksella eteenpäin. Ja tosiaan nyt sitten sulle tuli siirto Belgian pääsarjaan. Siellä pitää ihan luntata, että saan nimen varmasti oikein, SV Zulte Waregem. Tällainen maiseman vaihdos, niin miten tämä tapahtui toteen? No, musta tuntuu, että mulla vaihtui neljä coachia vuoden aikana. Middlesbrough oli aika tuulista aikaa, niin musta tuntuu, että useamman coachin aikana niin tuntuu, että tuli koko positiivista palautetta ja treenit menee hyvin, niin kuin sä pelaat reservijoukkueessa hyvin ja niin kuin näin poispäin. Muuten se näytti siltä, että siinä ei ole tilaa siinä rosterissa ja mä en kuullut hänen niin kuin suunnitelmiin ja totta kai piti nostaa valioliigaa viime kaudella ja niin kuin coachilla on sen suhtaan paineet, niin ei valmentajana helppo lähteä nostaa ketään nuorta pelaajista ylöspäin ja mä koin, että mä pärjäisin joukkueessa, mä olin hyvä treeneissä, niin mä halusin niin kuin maiseman vaihdon siihen, että mä haluan päästä näyttää sen kentällä, niin sitä kautta mä nousin myöskin pelaajana uudelle tasolle. Niin, sullakin aika lailla pelit meni sitten tuolla reservijoukkueessa. Kuinka paljon pääsit haistelemaan tuulia siinä ihan ykkösjoukkueessa? No joo, aika lailla. Säännöllisesti mä treenasin koko ajan edustusjoukkueen kanssa niin oikeastaan joka kuukausi, joka viikko. Ja niin kuin pre-season viime vuonna meni tosi hyvin edustusjoukkueeseen. Meillä oli Gary Monk, oli uusi valmentaja ja mulla meni pre-season hyvin, mä tein sieltä joukkueessa maalia. Niin kuin joka kerta kun mä tulin kentälle, niin musta tuntui, että mä toin joukkueeseen jotain lisää. Mut coachin vaihdoksen myötä, niin jotenkin se hyvä pre-season vaan katosi sinne jonnekin. Toi vaan tuuli. Eli tääkin tavallaan kertoo siitä kilpailun raadollisuudesta, mitä se huipulla on. Joo, et
että siitä se oikeastaan on, että et kun uusi valmentaja tulee sisään, niin se katsoo, että millaisia pelaajia hän haluaa ja ketä hän haluaa ostaa. Ja isossa maailmassa, niin jos valmentaja haluaa tietyn tyyppisen laitalinkin, niin sillä on aika iso kassa, mistä se etsii semmoisen laitalinkin. Että jos sä et sovi tai naama ei miellytä, niin kyllä sieltä aina löytyy joku, joka miellyttää. Paljon on heti reservistä löytyy uutta kasvua tilalle, mutta nyt uusista kasvusta puheen ollen, sulla on nyt sitten uusi maisema, niin mitä odotat tuolta Belgian siirrolta ja mitä ylipäätään niin kuin tiedät tästä tulevasta osoitteestasi? No siis, mulle ihan selkeä oli, että tämä joukkue sanoi, että mä olin ykkösen heidän listallaan, ketä halusin ensi kauden joukkueeseen hankkia, ja se oli mun mielestä niin kuin semmoinen suurin syy, miksi mä halusin lähteä tähän joukkueeseen, ja mun puhui päävalmentajan kanssa, ja vähän samanlainen tyyppi kuin tämä niinku tunne tuli mulle, kun mä tulin Ilvekseen. Jallu sanoi, että mä tulin Ilvekseen, että tuu tänne, saat näyttää ja mä haluan sun tyyppisen pelaajan mun joukkueeseen. Ja samanlainen viesti tuli sieltä, että tuu tänne, mä annan sulle mahikseen ja mä pidän sun pelaajana ja sit mitä sä toisit lisää mun joukkueeseen. Ja tuli semmonen olo, että hän haluaa mut, niin se on helppo tulla semmoiseen joukkueeseen ja sit kaikki muuta sieltä on helppo vaan neuvotella. Niin, nyt kun mainitsit Jallu Vissin eli Ilveksen edelleenkin nykyisen päävalmentajan, niin hänelläkin on varmasti ollut sun urakehitykseen oma iso roolinsa. No joo, tähän mennessä uralla on edelleen iso coachi, että et, otti mut tänne ja antoi mun kilpailla iästä huolimatta niinku ykköspelaajien kanssa. Ja mä sain ottaa niin ison roolin siinä, kun siinä oli vaan otettava. Ja niinku, pelasin hyvin ja sain pidettyä sen roolin ja niinku, mun mielestä se oli niinku fair deal. Et, no, ei mulla mitään pahaa sanottavaa Jallusta. Ei ainakaan suolata tässä yhteydessä. No, mainitsitkin, että nuori pelaaja, sulla on 22 vuotta ikä, eli vielä 22 on UPI Nissilällä, eli tällä sun tuovalla seurakaverilla meni iät sekaisin. Eli sulla 20, eli vielä enemmän hyviä pelivuosia edessä, ja myöskin UPI Nissilä tulee sitten sinne sun kanssa. Oliko hänen kanssaan jotain juttua tästä siirrosta jo etukäteen? No ei oikeastaan. Toisessa viikolla, kun oltiin maajoukkojen mukaan Färsaarilla, niin ei ollut kyllä mitään tietoa. En tiedä yhtään, mitä tämä tilanne on tapahtunut. Niin tosiaan, te pelasitte U21 maajoukkueen kanssa Färsaaria vastaan EM-karsintaa ja hienosti voititte 3-1. Sä pelasit täydet 90 minuuttia. Millaisia noi maajoukkuereissut on ollut? No joo, maajoukko on aina kunnia pelata. Ja niin kuin isoin asia, mikä on tullut Englannin vuosi, on se, et nykyään tuntuu, kun tulee Englannista U21 maajoukkueeseen, tuntuu, että on niin pirusti aikaa ja eihän tää kukaan prässää ja tuntuu, että kentällä on tilaa. Et silloin kun pelasin vielä Suomessa ja meni maajoukkueen mukaan, niin tuntui siltä, että maajoukkue on aina steppi ylöspäin. Mutta nyt Englannista kun tulee, niin tuntuu siltä, että kun tuut maajoukkueeseen, tuntuu, että täällä on kiva pelaa, että täällä on aikaa ja porukka ei tule iholla, niin mikä sen parempaa. Kuinka paljon oot seurannut ylipäätään tätä suomalaista jalkapalloa? No totta kai tosi paljon. Et varsinkin nyt kun MM-kisat, niin kyllä se miettii, että miten voidaan tehdä paremmin ja mitkä on ne syyt, että miksi me ei olla Islannin kaltainen maa tällä hetkellä. Ja belgialainen jalkapallo on ollut 15 vuotta sitten, oli ihan samassa kuopissa kuin suomalainen tällä hetkellä. Että niinku, mitkä on ne kehitysaskeleet ylöspäin ja muuta. No, pelaajakehitys ja siihen, että saadaan tupa täyteen ja ihmiset tulee katsoa futista. Et tänään oli hyvä Hesarin kirjoitus siitä, että mitä jos sä haluat niinku suomalaisen futista nostaa, niin sä pystyt helposti nostaa sillä, että menet katsoa suomalaiset futista, että siitä se kaikki lähtee. Katsotaan sitten hieman jo tätäkin ottelua, eli käännetään katseet tähän sun vanhan seuraan, HJK sekä myöskin sitten Ilves, niin kuinka hyvä tatsi sulla on Veikkausliigaa ja mitä odotat tämän illan kamppailulta? No, kyllä se jonkun verran tullut tälläkin kaudella tsiikattua muuten, että kyllä mä toivon, että Ilves pystyy tänään hoitamaan tämän kotiin ja niin kuin HJK on ollut vahvassa vireessä viime aikoina, niin kyllä se kova peli tulee. Onko HJK jo varma mestari? Ei se koskaan niin on, mutta hyvä niin kuin ainakin no niin, ei ne varma mestari ole. Mitä odotat Ilveksen loppukaudelta ja anna vähemmän väistelevä vastaus siihen? No joo, sitä, että Ilves on aina kova joukkue kotona. Et se on mun mielestä mikä on aiempi vuosi niin kuin pitänyt Ilveksen niin kuin loppuun asti korkealla, se, että kotona on laitettu 3 pistettä. Et peli kun peli, jollain saatiin silloin, kun mä pelasin tää, niin sai käännetty aina pelin loppukohti, niin saatiin käännettyä kotipelit itselleen. Se on mun mielestä tärkeää, jos otat koton 3 pistettä kaikista ja vieraskas raapii 1 tai 3 pistettä. Ja
silloin tällä sinne mahtui yksi häviäkin, niin kyllä se kausi kääntyy niin positiiviseksi. Otetaan vielä loppuun kysymys, toki vielä uudelleen Mikael Soisalo päässään kuulemaan sitten tuossa puolen ajalla, mutta otetaan tähän hetkeen vielä viimeinen kysymys. Maajoukkuepelit sulla nyt hetkeksi tauolla ja urakin sitten Belgiassa pyörähtää todenteolla käyntiin vasta sitten vähän syksymällä, niin miten Mikael Soisalo viettää kesäloma? No, tähän mennessä mä oon nyt kavereiden kanssa ja perheen kanssa viettänyt aikaa ja koettanut lomalla ja vähän reinannutkin. Et ensi lauantai alkaa treenit, vähän se on niinku pikkuhiljaa rupee ehtoon puolella kääntyy, mut se kävis vaikka saunassa pari kertaa vielä ja ehkä tosi hyvä. Hyvä suomalainen tyyli vettää juhannusta. Se on just näin. Yes. Kiitos Mikael ja Tseppiä Belgiaan.